tällaisen 5 minuutin meikkihaasteen. Näitä kiertää YouTubessa paljon. Eli ideana on se, että 5 minuutissa tehdään meikki, paras meikki, mihin pystyy. Ja that's it. Moni tekee näitä pareittain jonkun toisen kanssa. Mulla ei valitettavasti nyt ollut ketään, ketä lähtisi mun kanssa meikkailemaan, joten mä teen tänne yksin. Mut lopussa mä haastan muutaman muun tekemään saman jutun. Ja mä ajattelin, että mä olisin tässä aika hyvä, koska mä oon aika nopea meikkaan noin niin kuin muutenkin. Mutta katsotaan, mitä tulee 5 minuutissa. Mulla on tässä tavarat valmiina. Mä laitan tuotteet sinne siihen tekstikenttään, koska tässä mä en hirveästi ehdi niitä esittelemään. Joten täältä laitetaan ajastin päälle 5 minuuttia. Ja mitäköhän tästä tulee? Are we ready? Yep! Are we ready? Ja meikki voitella aloitellaan. Mulla on tosiaan täällä kosteusvoide on jo pohjalla. Tällainen madaran aivan ihana. Tästä tulee ihan kauhea paniikki. Minuutti menee nopeammin kuin kuvittelisi menee. Mulla on Beauty Blenderi. Tää on ihan ykkönen. Tää on niin hyvä ja kätevä. Toki musta tuntuu, että meikkivoidetta kuluu aika paljon tän kaa enemmän, mutta tää osaa tosi nätin. Sit kun tekee rauhassa, nätin pohjan. Kädet rupeaa tärisee. Adrenaliini nousee. Tää meikkaaminen onkin niin jäätävän vakavaa puuhaa. Nyt oikeesti 5 minuutissa sitten luulisi, että saa paljon aikaa. Kyllä aika kiireeksi vetää. Ensimmäinen minuutti mennyt. Nyt jo. Sitten peittari. Silmät tarvii vähän. Ikä ei tule yksi, ei ole enää kauhean valoisat. Tällä samalla Beauty Blenderillä nämäkin. Nyt ei paljon sen enempää varjostella. Noin, ja sitten laitan irtopuuteria vähän, se kiinnittää sen. Ja aalipuuteri levittyy helpommin. Tällaista. 3.20 jäljellä. Jes, taas. Menee niin hemmetin nopeasti. Aurinkopuuteri. Nyt ei paljon ehdi tasoittelemaan häyttöä. Kaksi 40 jäljellä. Tämä menee nopeasti kulmiin. Mun peili on vähän kaukana, mä en oikein näe mitään. Onneksi Katja just värjäni mun kulmat, joten näihin ihan kauheasti tarvii nyt mitään. Kaksi 18. Sitten lähtee ripsiväri. Sitten kun muistaisi hengittää. Mulla menee yleensä ripsivärin laittamiseen kaikkein pisin aika. Joten tää menee kyllä nyt niin sutasuks. Musta tuntuu, että mun ripset on aika sojuttaa siinä sun tänne. Ne vaatii vähän taistelua. Mä laitan yleensä aina pari kerrosta. Nyt ei kyllä meinaa tulla mitään. Onnistuuko alari? Tärisee kädetkin, niin unohda hengittää. 1.20. Piti muuten laittaa myös vähän loveria, se unohtu laitetaan nyt. Yksi minuutti.
Hirveet säätämit. En mä tälleen normaalisti meikkaa. Ja retterin. Nyt meni ripset 50 sekkaan. Pakko... Nyt mä unohdin ripsiharjan. Huulipuna. Sulle ei niin darka olo kuin mukamas kauhea kiire. Sit vielä highlighterin. 30 sekkaa, sit mulla jää tässä aikaa, nyt voi laittaa vielä vähän lisää tuota. 20. 15. Varsinko? Hei. Tämä oli vaikeampaa, mitä uskois. Mut hei, oi. Rapatessa ruusu. Ton tissikin meikki voiteessa. No niin, sillä lailla. Mut tota... Aika hyvä vaikka itse sanonkin. Täällä on. Ripsivärit on saatu, kulmiin on saatu vähän varjostusta, glitteri poskilla, huulipunatkin meni sinne, oho ja huuli, auaisiin. Mutta tota, kyllä tää 5 minuutissa ihan hyvin onnistui, jos oikeasti haluu. Mutta sanotaan näin, että jos mun ihan oikeasti on kiire, mä haluan meikata niin kuitenkin vähän, niin mä laitan vaan pohjan ja jätän sit kaiken muun tekemättä. Et pohja on mulle aina se kaikkein tärkeä, että saa tasaisen, kauniin hehkuva ihon. Nyt mä yritän saada sen kokonaisuuden ja... Kyllä 5 minuutissa saa jotain aikaa. Hei, tää oli hauska tehdä. Kokeilkaa teki. Jos kokeilette, laittakaa mun lopputuloksesta kuvaa, tulee vaikka kommentteihin tai sähköpostiin. Ja sitten haastetaan muutama muukin blokkaa tekee, koska mulla ei nyt ollut ketään täällä mun kanssa meikkailemassa, joten mä haastan Xeni sut. Xeni saa, tai on tosi hyvä meikkaamaan ja on myös aika nopea, mutta Xeni on kuitenkin aika tarkka, joten mä haluan nähdä, miten sä Xeni teet tämän 5 minuutissa. Ja sitten toinen, mä haluan nähdä, miten Riikka tekee tämän 5 minuutissa. Riikka käyttää luonnonkosmetiikkaa, joten miten onnistuu 5 minuutin luonnonkosmetiikan meikki. Hyvä! Kiitti teille ja muistakaa laittaa ideoita ja vinkkejä ja toiveita videoista, mitä haluatte nähdä niin tänne. Kommenttiboksiin alas ja muistakaa laittaa YouTube-kanavaa tilaukseen. Kivoja arvontaa ja kaikkia tulossa aina, joten pysykää. Hyvä. Ole hyvä. I love you.